ota huikan kokista. Ei räppätä muijista, vaan rasvasista ruista. Tää on mun intohimo, mä oon siitä ylpeä. Paskat terveellisyydestä ja nyt syödään possun kylkeen. Ei kasviksi taaskaan, mun sydän pumppaa rasvaa. Vitut ystävistä, kunhan maha jaksaa kasvaa. En oo läski, mä oon vain hedelmällinen. Mä oon niin onnellinen. Ei mulla iso tullut, mä oon lihava ja rasvatoksu on vaan aivan tavallisen ihana. Yks hamppari kiitos, ei salatia. Vitu läs. Jos viitit, niin pistä triplasti kebabia. Kermasia, perunoita, betonia, makaroita ja laskunia, mutta ei mitään porkkanoita. Tueläskit ei syö mitään rehuja, jos painat yli 200 kiloa, niin saat multa kehuja. Albert, ojennatko hampurilaisen? Totta kai, otatko myös kokiksen? Annatko toisen? Läski. Joko joit sen? Ei oo mulle vastusta, mä oon Amerikasta ja rakennettu rasvasta. Mulla on isommat ruuat ja isompi maha. Teidän pääateria on mulle vaan välipala.